No siinä tapauksessa tänään on onnenpäivänne. Haluaisin esitellä teille uuden upean Sally K. kosmetiikkasarjan. Naisten maailma. Beverly Hillsin koulu. Koska saa salaisen M.O.K.-pinssini? Heti viimeisen kokeen jälkeen. Muista vain M.O.K.:n ensimmäinen sääntö. Tytöiltä pääsy kielletty. Jos kerrot kerhosta kenellekään, niin sinut erotetaan ikuisiksi ajoiksi. Vai tytöiltä pääsy kielletty? Sehän nähdään. Hei pojat! Mistä te puhuitte? Ei mistään, Clover. Me vain keskustelimme siitä, mitä painomme olisi Merkuriuksella. Punnitsitteko itsenne tuon M.O.K.-pinssin kanssa vai ilman? Mitähän kaikki koululaiset ajattelisivat kerhostanne? Minä tainan ottaa asian... Odota! Nigel Vahdi! Ei sinua kiinnosta tylsä kerho. Tylsiä poikien asioita varten. Siksi tytöltä on pääsy kielletty. Haloo! En ole kuka tahansa tyttö. Kerhonne uskottavuutta ajatellen tarvitsette läsnä olevan henkilön jäseneksenne. Enkä hyväksy ei-vastausta. Hyvä on. Meidän on kysyttävä MK:lta ja kerromme sitten sinulle. Tehkääpä niin, mutta älkää viivytelkö. Minä sanoin en hyväksy ei-vastausta ja nyt sitä harkitsee MK, kuka se sitten lieneekin. Wow! Salainen kerho! Kuulostaa salaperäiseltä ja jännittävältä, Clover. Joo, mitä se kerho muuten todella tekee? Kuka tietää, mitä he tekevät tai edes välittää? Kysymys on siitä, ettei minua suljeta pois yhdestäkään koulun kerhosta. Jotkut seniorit ovat huvikseen tunkeneet uuden tulokkaan kaappiin. Minut ne tunkivat juoma-automaatin taakse. Anteeksi tytöt, WOOHPin tunnelit menevät joskus ristiin. Tee meille palvelus ja oikaisenne ennen seuraavaa WOOHPausta, Jerry. Tytöt, tässä on uusi avustajani, Daina. Hei! On ilo tavata teidät. Työnne on tehnyt minun suuren vaikutuksen. Kiitos! Tervetuloa WOOHP-joukkoon! WOOHPin tietoon on tullut kaikkialla maailmassa ilmenevä hiljainen, mutta häiritsevä ilmiö, mikä on nyt myös USA:ssa. Saako tuosta esille myös ostoskanavan? Rauhalliset naiset aivan yllättäen muuttuvat aggressiivisiksi ystäviä, työtovereitaan ja jopa vieraita kohtaan. Hyökkäyspaikat on merkitty valoilla karttaan. Oho, onpa paljon valoja. Aivan, emme ole selvittäneet tätä kokonaan ja siksi teille on taas töitä. Kiitos, Daina. Apusi on korvaamaton. Nyt laitteet. Joustoköysivyöt. Tuulitunneli hiusten kuivaajat. Hiussolki 24 kamerat. Nutturaverkot ja aina uskolliset suihkariselkärevot. Katsokaa kuinka sepö pieni maistuisiko tee, Daina? Ja ihanat leipomäsi pikkuleivät. Suosittelen ginseng-teetä. Se antaa mukavan energiapotkun. Sacramento, Kalifornia. Haloo, neiti Jones. Outoa, vastaanotossa sanottiin, että hän on huoneessaan. Ehkä käytämme tilaisuuden ja etsimme vihjeitä. Pidä silmällä ovea. Neiti Jones! Lähettikö se räyhääjänainen teidät tappamaan minut? Ei! Itse asiassa olemme WOOHPista ja tutkimme tätä tapausta. Vaikea löytää tuon päälle sopivaa poolokaulusta. Neiti Jones, keksittekö mitään syytä, miksi kimppuunne hyökättiin? Ehkä käyttämänne oranssi väri sai hänet sekoamaan, niin kuin punainen vaikuttaa härkiin. Yleensä asuni ovat olleet rauhoittavia. Häntä tuntui nimenomaan raivostuttavan se, että myin kauneustuotteita. Yhtäkkiä hänen silmänsä alkoivat hehkua punaisina ja jouduit hänen niskalenkkiinsä. Neiti Jonesin poliisiraportin mukaan hyökkäjä hallitsi kaikki painiotteet. Minusta hän kärsii yhä hyökkäyksen seurauksista. Mitä se höpinä punaisena hehkuvista silmistä oli? Hei, sähköpostia. kutsun naispainijoiden tilaisuuteen tänä iltana täällä Beverly Hillsissä. Kuka haluaisi mennä johonkin hikiseen painiotteluun? Minä, jos kyseessä olisi isot painimiehet tilaisuus. Minä jätän väliin. Seuraava pysähdys McAllenissa, Texasissa, missä vihaiset naiset hyökkäsivät mieskeilajoukkueen kimppuun. Keilarata, Texas. Kaikki naiset olivat isoja ja hyvin aggressiivisia. He ilmestyivät aivan tyhjästä ja hyökkäsivät kimppuumme täällä radoilla. Ettekä yllyttäneet heitä? Emme, ellei omista asioista huolehtiminen ole yllytystä. Oudointa oli, että rouva Dinsmore, keilahallin omistaja, oli mukana. Hän ei ole koskaan ennen käyttäytynyt niin. Tuollainen keilapaita saa kenet tahansa raivostumaan. Pitäisikö tutkia rouva Dinsmoren toimisto? Katsotaan, onko turvajärjestelmä taltioinut hyökkäyksen. Katsokaa! No, naiset käyttävät painiotteita, ihan kuten neiti Jonesin poliisiraportissa sanottiin. No selvä, näistä hyökkäyksistä huokuu selvästi paini. Kumpa vain keksisin sen yhteyden. Hei, katsokaa tätä näytön säästäjää. WOOHP. Hei, tuohan on sama kutsu, minkä minä sain, mutta tämä on osoitettu Mary Dinsmorelle. Taisimme löytää sen painiyhteyden, jota etsit, Sammy. Varasto, Beverly Hills. Vain kutsu vieraille. Teidän täytyy löytää toinen tie sisälle, tytöt. Selvä. Mennään, Aleksi. Kutsu. Tervetuloa, sisko. Ja! Järjestetäänkö näitä tilaisuuksia usein? Tämä on ensimmäinen, mistä minä kuulin. Kutsu tuli tänä aamuna. Samoin minulle. Valmiina painiotteluun! Katsotaan, jättivätkö nuo amazonit mitään vihjeitä. Ollaan ihan hiljaa. En halua joutua heidän niskalenkkiinsä. Tämä viimeinen värväysilta on meidän vastuulla. Sisarkunta voittaa vihdoinkin. Näitkö, kuinka suuria nuo naiset olivat? Näin! Ja tunsin myös. Tutkitaan tuo huone. Oven päällä on ilmastointiluukku. Tässä. Täällä on enemmän romua kuin Jerryn komerossa. Hei, Clover! Mandy tässä! Mandy! Kuule, en tiedä, minkä pojan luulet minun napanneen sinulta, mutta tällä hetkellä on vähän... Ei siitä ole kysymys. Haluan vain kertoa, että kuulin sinun haluavan liittyä siihen salaiseen poikien kerhoon. Kuinka sinä siitä tiedät? Miksi en? Minä olen se henkilö koulussa, joka todella tietää kaiken. Pitäisikö sinua uskoa? Sanoa vain sinulle. Olen painostanut poikia hyväksymään jäsenyytesi. Meidän tyttöjen on pidettävä yhtä. Nähdään. Mitähän tuossakin on takana? Joukkojen lisäämisen aika. iltana sisarkuntaan liittyy uusia jäseniä. Huomenna otamme oman paikkamme maailmassa tuhoamalla kaikki miehet ja ne naiset, jotka eivät ole valittuja. Väkivaltaa. Tämä on hullua. Meidän on löydettävä Sam. Tästä joukosta kuinka? Suihkarireput. Sam on tuolla. Sam, hienoa, että löysimme sinut. Haloo, epäkohteliasta. Miksi tämä jäätävä kohtelu? Te olette sisarkunnan vihollisia. Lopeta, Sam! Mikä sinua vaivaa? Hän on todella sisäistänyt aatteemme. Tuokaa hänet luokseni! Luulisi, että WOOHP voisi tehdä likaa hylkiviä asuja. Mihin kaikki menivät? Soitan Jerrylle. Hei tytöt, kuinka tehtävänne etenee? Tehtävä todella haisee. Sam muuttui raivohulluksi ja hyökkäsi kimppuumme. Voi voi, ei vaikuta hyvältä. Jerry, onko sinulla tietoa järjestöstä nimeltä Sisarkunta? Katsotaan WOOHPin tietokannasta. Anna minun etsiä se. Kiitos, Daina. Sisarkunta näyttää olevan muinainen naissoturiryhmä. Heidän päämääränsä on päästä maailman valtiaksi tappamalla kaikki miehet ja heikot naiset. Kiitos, Jerry. Lähetämme sinulle digitaalimuodossa keräämämme vihjeet. Hienoa. Hei hei. Koko tämä sisarkunta-asia kuulostaa minusta pelkältä hömpältä. En tiedä. Sam käyttäytyy tosi oudosti. Tutkitaan vihjeitä. Tämä on se outo sivu. Mitä mieltä olet? Vaikuttaa joltain listalta. Hei, tuossa on Samin nimi. Ja Samin äidin. Ja isoäidinkin. Katso, tuossa on Mary Dinsmoren nimi ja hänen äitinsä. Se on kuin sukupuu. Kaikki nimet johtavat Arieliin. Tässä on sisarkunnan suoraan alenevat naispolvet. Näin Ariel jäljittää soturinsa. Sitten Ariel kutsuu heidät painitapahtumaan ja hypnotisoi heidät. Mihin hän vie soturit? Ehkä Arielin jalanjäljestä selviää jotain. Arielin jalanjälki on 100% tulivuoren tuhkaa. Sitä löytyy vain Saint Helen vuorelta. Sieltä löydämme varmaan Arielin piilopaikan ja toivottavasti myös Samin. Tytöt, mursin kivikalenterin koodin. No, Dainan avulla. Sisarkunnan kiveä on käytettävä talven ensimmäisen täysikuun aikana. Tänä vuonna se on 2. marraskuuta. Se on keskiyöllä tänään! Meillä on vajaa 2 tuntia pysäyttää Ariel ja pelastaa Sam! No, pitäkää kiirettä. Saint Helen vuori. Liikutaan nopeasti, kun meillä on puolellamme yllätyksen... Etu! No, keitä täällä on? Pari säälittävää tyttelijä, jotka yrittävät tuhota suunnitelmani. Ai me säälittäviä? Sinähän itse yrität vallottaa maailman painimalla. Viekää heidät koekentälle. Ei kuulosta hyvältä. Olen odottanut liian kauan tätä yötä antaakseni 2 yliaktiivisen teinikakaran sotkea sen. Sam! Tuho arvottomille. Sanotaan, että niitä satuttaa, joita rakastaa. Vakoja ystävänne tulee todistamaan asian todeksi. vaille. Meillä on vain 10 minuuttia aikaa. Sam, herää! Me tässä, Clover ja minä. Muistatko, parhaat ystäväsi koko maailmassa? Sisarkunnan viholliset eivät ole ystäviäni. Sam, verenpunaiset silmät ja ärinä alkaa olla vanha vitsi. Maailmankaikkeus on kohdallaan muutaman minuutin kuluttua. Herätän kansasisaremme ja nousemme yhdessä ottamaan sen, mikä meille oikeutetusti kuuluu. Kauan eläköön sisarkunta! Kauan eläköön sisarkunta! Kauan eläköön sisarkunta! Luovutan nyt, niin lupaan hoitaa loppusi armollisesti. Tehdään niin, että minä luovutan ja juomme yhdessä kahvit ja selvitämme tämän asian. Ei millään pahalla, mutta me emme luovuta ihan vielä. Mitä tapahtui? Kuinka jouduin tänne? Miksi olen yltäpäältä mudassa? Etkö muista? Muista mitä? Olet ollut Arielin hypnoosin vallassa painiottelusta lähtien. Olet yksi valituista. Miksi minä olisin yksi valittu? Syytä isoäitiäsi. Hän oli valittu. Se on suvussasi. Taikauskoista hölynpölyä. Asialle on jokin muu selitys. Niin minäkin luulin ensin, mutta hetki sitten silmäsi hehkuivat ja yritit tappaa meidät. Mutta estää Arielin kiveä toimimasta. Meillä on vain 3 minuuttia aikaa pysäyttää Ariel. Sekuntia. Tappakaa heidät. Painikaa itseni vapaaksi. Se alkaa. Sinun aikasi on ohi, sisko. Minun aikani alkoi juuri. Täytyy taistella. Palaa luokseni. Kohtalosi on olla soturi. Tulivuoren tuhkaa. En usko, että tämä tulee onnistumaan, Daina. Minä palaan. Kerran vielä sisarkunta hallitsee maailmaa. Hän vain katosi. Minne hän meni? Kuka välittää, kunhan vain pysyy poissa? Sanokaa minun sanoneen. Ariel palaa vielä. Beverly Hillsin koulu. Minne olemme menossa? Tule nyt! Se on yllätys. Hei, mitä nyt? Hiljaa, kokelas. Lupaatko olla kertomatta kenellekään kerhosta? Noudatatko M.O.K.:n sääntöjä? Ja ennen kaikkea, lupaatko rakastaa ja tukea M.K.ta? Varmaankin. Minä kerhon johtajalle kuuluvan oikeuden perusteella julistan sinut M.O.K.:n täysivaltaiseksi jäseneksi. Selvä, niin sitä pitää. Kertokaa nyt, mitä tämä MK oikein tarkoittaa. Mehiläiskuningatar. MOK on kuningatar. Selvä. Mikä on MOK? Mandy on kaunis. Kerhomme ylistää koulun kauneinta tyttöä. Mandy on MK? No tietysti olen. Ja nyt jäseneksi vihkiminen, Clover. Hiero jalkojeni tällä höyhenellä, vain se rentouttaa kovan koulupäivän jälkeen. Päästäkää minut pois! Et pääse pois, kerran sisällä, aina sisällä. Voit aloittaa heti. Älä vaadi kuningatarta odottamaan, Clover.